All right. Lähdetään ensin sellaisella biisillä. Entwinein Chameleon Hello. Ja tämän biisin jälkeen me saadaan taas yksi Pietring-tyyppi tänne paikalle. Mut mennään ensin Kameli. Aina parempaa kuin huono mies. Ha! Joo, seuraavaksi me saadaan ihan hyvä mies tänne paikan päälle. Elikkä kutsumme paikalle Aki Erkkilä! Stage is yours. Morjesta. Katsotaan mitä tästä tulee. See you.
Kiitos. Jee, kiitos Aki. Hei, iso käsi Akille vielä. Mutta hei, Aki, tää on aika epäreilu. Vittu, kaikki baarin naiset tulee tähän eteen joraamaan, kun sä oot laulamassa. Ei, kun mä haluaisin, että kaikki baarin miehet tulis mun eteen. Mutta hei, jatketaan bilettelyä. Pirkko, otas parit ensimmäiset systeemit. Tän tuntee kaikki! Juot ja katselet vieraisiin pöytiin. Salamiltaiset itseäsi peiliin. Digimustat tähdet juuri ottaa takaisin.
tämän Valenleidin nimeä mä en tiedä, mutta kiitos sullekin ja rakas siskoni Katja, kiitos. Hei, sitten lähdetään vähän semmoista tosi old school meininkiä. Mä oon joutunut näille opettaa koko ajan, että hei, nyt lapset, nyt täti opettaa teille vähän esihistoriallisia biisejä. Tää on Syvän purppuran Musta yö. Pieni esittelykierros. Ei, paranoidi ei tule tänä illalla. Ei tule. Ton verran sä saat. Alright, hei! Tuolla mustia ja valkoisia tommosia palasia kilkuttelee meidän rakas Pikkarainen eli Pirkko! Mies, joka ei koskaan osaa lopettaa rumpusoolojaan, mutta se on niin saatanan kova jätkä. Kannuja kalistelee Pantse! Sitten lyömäsoitinta, jota myös bassoskin
jumalauta. Bassoksi kutsutaan! Toi tosi komea nuori mies, se on nimeltään Teppo. Ja muistakaa naiset, muistakaa aina huutaa Teppi! Alright! Ja sitten hei, kitarajumala, tukkajumala. Mitähän vielä jumalan nimiä sille voisi keksiä? Mies jumala, aivan loistavaa Katja, kiitos. Antti! Ja jos joku ei sattumaisin ole saanut multa ajokorttia, niin mä oon nimeltäni Sanna. Rainbow in the dark! Tänä meidän pansalta löytyy myös tuplabasari. Tulee niinku aika makee fiilis, kun kuuluu semmoista.
Hei, itse asiassa mä haluun seuraavaan biisiin pyytää muuten ton mun rakkaan siskoni Katjan laulamaan. Vedetään silleen puokkiin tää biisi. Tuutko? No tää on niin tuttu, ja täällä on sanatkin edessä, että tule vain. Anna äitille kassi. Nyt täytyy katsoa, eläytyy. Noin, hyvä. Haluatko sä aloittaa vai aloitaks mä? No tule katsomaan tänne näin. Tule. Etkö sä muka tätä osaa? Joo. Ai mä aloitan. Selvä. No? Kunhan me saadaan tää biisi käyntiin noin bännin puolelta. Mä tiedän, ne on jo niin hyvän näköisiä, että... Hän tulee vastaan, ei mitään ilmein. Nuori elämänsä on kahlittu vaunuihin. Ollaan työpahassa talunta. Tulette muuten kuulemaan sitten maailman kuuluisimman bassosolo-biisin.
Nyt tässä vaiheessa ihmiset on ihan huulipyöränä, mutta hei, se on... Ai niin joo, ajaa. Tepi ilmoitti, että se on kuulemma lyhyt se bassosoolo. Mut, kuulettepahan bassosoolon tämän bändin esittämänä. Laulu ja soitin yhtye, kun näiden kanssa pääsee treeneihin tai tänne lavalle, niin oi pörkölö. Tääkin tekee muuten hei parempaa kuin huono mies, naiset ihan vaan niinku vinkiksi. Joo, sitten hei, lähdetään taas sarjassamme poluille, jotka oli mulle täysin tuntemattomia. Siinä vaiheessa, kun mä tämän porukan kanssa lähdin reilu puoli vuotta sitten lauleskelemaan. Ilmoittivat mulle, että joo, otetaan sitten tämmönen Pastor of Muppets listalle. Mikä? No joo. Anyway, se on nyt sitten Master of Puppets. We'll be right back.
Hei, ennen kuin me päästään kiusaamaan teitä henkilökuntaa tuonne tiskille, otetaan vielä yksi biisi tämän setin loppuun. Sen jälkeen pienet juomatauot, tupakkatauot, pissatauot. Ja sit jatketaan vielä yhden setin verran. Mitä? Sähän oot... No joo, ei mitään. Ruvetaan lauleskelemaan semmosista asioista kuin hukatuista vuosista. Rautaneidon biisi, Wasted Years!
Tääkin yhteen kiittää. Pansakin sai lopetettua.